No, täällä taas miettiset 17.4. keskiviikko jo. Yritämme nyt laittaa asioita sillä tavalla ruotuun, että koska kenenkään ei tarvitse uskoa näitä juttuja sillä tavalla, vaan jokainen saa miettiä omalla kohdallaan, mikä on oikein ja mikä voi olla väärin. Niin, mitä olen kuullut Trumpista, USA:n siitä entisestä presidentistä nykyisin olevasta yrittäjästä, että miksi häntä vainotaan? Koska kuullut olen. Enkä sano, että se on välttämättä ihan oikealta taholta, vaan me saamme kaikki epäillä sitä, että miksi. Koska kansa pitää hänestä. Miksi kansa pitää hänestä, vaikka hän on vähän, ehkä jos ei ole oikullinen, niin erikoinen. Mutta hän ei tyydy maailmanhallitukseen. Siis maailmanhallitukseen, johon kaikki haluavat yhtyä. Suomea mukaan lukien. Kyllä, kirjoitkaa itse liittymän vasta. Suomea mukaan lukien, niin kuin nyt tiedetään. Eli 3 miljardia euroa. Minne se menee? Ja arvonlisävero on nostettu. Ja alkuun perin sanottiin 20 vuotta sitten jo ainakin, että se on pelkkä EU-vero. Arvonlisävero on menee suoraan EU:lle. Miksi sitä pitää korottaa? Sillä varjolla, että saadaan Suomi ajettua alas, sote-alasajo ja näitä muita alasajoja, mutta tämä Trumpin juttu, jos hän haluaa olla vastaan maailmanhallitusta, niin miksi häntä vainotaan? Koska hän ei ole heidän puolellaan nyt, kun maailmaa johtavat. Tätä maailmanhallitusta vastaan, niin tämä on jotenkin ymmärrettävää tämä on siinä mielessä. Siinä mielessä hyvin ymmärrettävää. Mutta jokainen saa tehdä ajatella niin kuin haluaa ja Amerikan kanssa saa ajatella miten he haluavat. Mitä me olemme heille sanomaan mitään. Kunnioittakaamme hallitusta. Mitä hallitus päättää. Mutta onko sekään aina oikeassa, koska meillä on Suomen hallitus on nykyään täysin perseestä. Me olemme siinä ajassa, että tapahtuu semmoisia asioita, että kukaan ei usko. Minäkin olen kuullut näistä asioista jo 1970-luvulla ja kaikki on tapahtunut, kaikki alasajo. Tulee yksi kauppa, yksi pankki, toinen. Ajetaan alas, yksi kauppa, yksi pankki, sosiaaliturva alas, maaseutuautioksi, yksi tekee kahden työt. Ja nämä sanottiin jo 75 vuonna, että älkää menkö EY:hyn. Niin minun on niin helppo uskoa, kun koko ajan tulee uusia todisteita ja tänä vuonna niin rajuja juttuja. Tuntuu, että me emme ole minkään arvoisia ihmisiä, mutta mä olen puhunut näistä asioista jo muissa aikaisemmissa osioissa. Mutta kiitos, sain tehdä tämänkin, joka ei vaivaa, tämä Trumpin juttu ei vaivaa. Että miksi tuomitsisimme hänet suoralta kädeltä, vaikka hän on ihminen siinä niin kuin muut. Ja ollut presidenttinäkin. Kiitos teille.
että jaksoitte kuunnella ja kiitos Vesalle vielä kerran, että hän otti vastaan.